No niin, nyt ei mennytkään kauaa, tai siis pitkää väliä tullut näihin kahteen videoon. Vähän joudun viimeaikaisimpia sanomisia perumaan tai muokkaamaan. Taisin viimeksi sanoa siinä videolla, että seuraava video katsotaan, että miten mä oon syönyt, miten tää dietin ruokailu koostuu, ja sitten myöskin, että katsotaan kondis. Mutta nyt päätettiin nimenomaan minun kuvaajan ja minun aikataulujen ja menojen mukaan niin tehdä tähän väliin, ettei tämä väli menisi liian pitkäksi, niin tehdään paikallisessa Muffins-nimisessä kahvilassa Nummelassa, niin käydään läpi nyt vaan tämä mun syöminen, eli miten mä oon syönyt ja miten mä oon tehnyt kardioita ja muuta, ja otetaan se kondis sitten seuraava reenivideon yhteyteen vaikka. Eli niin kuin viimeksi puhuin, niin kalorivaihteluilla on menty koko dietti, samalla lailla kuin 2020 dietti, ja mun tapauksessa tää tarkoittaa sitä, että mulla on ne kaksi eri ravinto-ohjelmaa. On hyvin matala hiilihydraattinen päivä ja sitten on semmoinen suht koht korkea. Ja se, miten nämä on määräytetty, nämä ruokavaliot, niin tämä high-päivä, eli tämä korkeapäivä, niin se pohjautuu suoraan sen mukaan, miten mä söin offilla. Eli se ruokamäärä, mitä mä offilla pääsääntöisesti söin päivissä, niin siitä otettiin pikkusen pois ja siitä määräytyi se mun high-päivä. Ja se viimeisin ruokavalio, millä mä offilla söin, niin mun paino pysyi about-terallaan samassa sillä ruokamäärällä. Eli silloin tiedettiin, että se on niinku semmonen kalorimäärä ja makrosuhde, jolla kondis pysyy about samana ja palautuu treeneistä ja se niinku riittää kaikkeen. Ja low-päivä koostuu, mulla on aamupala on smoothie, ja tähän smoothieen tulee 30 grammaa kaurahiutaleita, puolikas banaani kautta noin 50 grammaa banaania, yksi kokonainen kananmuna ja 5 valkuaista ja 40 grammaa isolaattia. Ja nämä mä heitän kaikki blenderiin, kaurahiutaleet, isolaatin, banaanin, kananmunan ja valkuaiset ja vähän vettä. Ja siitä tulee noin shakerillinen, riippuen kuinka paljon mä laitan vettä, tai vähän yli shakerillinen. Ja mä pidän sitä blenderissä aika kauan, niin se kananmunat tekee ja se herra tekee, kun mä pyöritän sitä siinä varmaan 2-3 minuuttia, niin siitä tulee tosi kuohkeeta, eli se on aika hyvä makuinen smoothie. Vaikka siinä ei kumminkaan banaaniikaan ole kuin 50 grammaa, eikä mustikoita eikä mitään muita. Ja tän aamupalan makrot on kaloreita 457, hiilihydraatteja 29 grammaa, rasvaa 9 grammaa ja proteiinia 62. Ja tässä aamupalassa on eniten mulla proteiinia, koska se on päivän eka ruoka. Ja luonnollisesti kun on low carb, eli matala hiilihydraattinen päivä, niin niitä ei hiilareista voi ja niitä kaloreita ottaa. Yleensä aina sanotaan, että aamupala on päivän tärkeä ruoka ja silloin pitää syödä paljon, varsinkin kun massaa kerätään. Niin tässä munkin tapauksessa niin siinä on eniten proteiinia on tässä aamupalassa. Se, miten tämä aamupala ehkä tulee nyt muuttumaan, niin on se, että mä saatan jättää noita kananmunia osan pois ja isolaattia osan pois, ja sitten mä korvaan sen jauhelihalla, eli otetaan niinku vielä hitaammin imeytyvää proteiinia tai huomattavasti hitaammin imeytyvää proteiinia, mikä pitää nälkää paremmin, niin tuohon aamuun. Et se luultavasti menee silleen, että mä otan 10 grammaa, 15 grammaa tuosta isolaatista pois, pari kananmunan valkuaista ja sitten tilalle otetaan 100 grammaa jauhelihaa. Mutta aamupalan kalorit on siis 457. Sitten on ensimmäinen lämmin ruoka, tai lämpimäksi miten sitä voi kutsua, niin on 200 grammaa kanaa, 100 grammaa parsaa, 10 grammaa oliiviöljyä ja 20 grammaa riisikakkuja. Tässä on kaloreita 419, hiilihydraatit 17, proteiini 50, rasva 14. Ja lämmin kakkonen, eli päivän kolmas ruoka, on sitten 200 grammaa naudan 10 pinnasta jauhelihaa tai välimysyä ulkofilettä, paistii, entrikootteja, harvemmin entrikootteja, kun siinä on rasvaa enemmän, ja sitten flanksteikkiä, se on nyt tullut aika moneen kauppaan, niin flänkin makuhan, kun sen tekee oikein, vaan että tää pinnat kiinni eka siitä ja sitten miedomman lämmöllä muutama minuutti ja sitten laittaa folioon sen, että se kypsyy vielä siellä, niin se on todella hyvä vaihtoehto. Niin tähän lämmin kakkonen on punaista lihaa tai jauhelihaa 200 grammaa, riisikakkuja, saman 30 grammaa, eli ekassa ruoassa oli 20 ja tässä tokassa on 30, koska tää on yleensä mulla myös se ruoka, minkä jälkeen mä treenaan, niin siinä on 10 grammaa enemmän riisikakkuja ja sit on 100 grammaa parsaa. Eli päivän kolmannen ruoan makrot on 486 kaloria, hiilihydraatteja 30, proteiini 45 ja rasvaa 21. Sitten kolmas ruoka,
on yleensä treenin jälkeinen ruoka. Siinä on taas kanaa 200 grammaa, parsakaalia 100 grammaa, oliiviöljyä 10 ja tämä korkeampi riisikakkumäärä eli 30 grammaa riisikakkuja. Kalorit on 458, hiilihydraatti 25, proteiini 51 ja rasva 15. Sitten neljäs, eli yhteensä, tai neljäs lämmin, mutta päivä viides ruoka on taas 200 grammaa jauhelihaa tai muuta punaista lihaa. Ja tästähän mä en enää ota parsaa, kun tuossa kohtaa on tullut jo 300 grammaa parsaa päivässä, niin tähän sitten tähän viimeiseen ruokaan, niin sitten mä oon ottanut salaattia, tomaattia ja kurkkuu vähän maun mukaan. Mutta maksimissaan 100 grammaa jokaista. Ja tässä on kalorit huimat 382, hiilihydraatteja 5 grammaa, proteiini 42 ja rasvaa 20. Eli tähän mennessä tältä päivältä, niin kun on neljä näitä lämpimiä ruokia, niin niistä kaksi on kanalla tai seillä. Enä, vielä mä en ole seitä ottanut, enkä tiedä tullaanko ottamaan, mutta kaksi on niin kuin vaalealla lihalla, vähän rasvasemmalla lihalla ja sitten kaksi on punaisella lihalla, missä on enemmän rasvaa. Eli nopeamatikalla 800 grammaa tulee lihaa päivässä ja kohta 900, kun tuohon aamupalaan maalan ottaa 100 grammaa jauhelihaa. Ja sitten kuudes ruoka on munakas tai proteiinitrinkki. Ja tää on mulla sellainen, että tää on hyvin pitkälti on kiinni siitä, kuinka pitkä mun päivä on ollut, kuinka paljon mulla on ollut kulutusta, mikä mun ateriarytmi on ollut. Ja sen voin sanoa, että 5 päivää 6 päivästä koko dietillä tämä on jäänyt syömättä. Ja jos tää on munakas, niin tähän tulee yksi kokonainen. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 valkuaista ja sitten 100 grammaa jauhelihaa. Tän makrot on 352 kaloria, hiilihydraatteja 1 gramma, proteiini 48 ja rasvaa 16. Tai sitten se, miten on enimmikseen on tullut vedettyä tämä viimeinen ruoka, niin se on tullut vedettyä protskutrinkkinä. Ja se on vaan 50 grammaa isolaattia ja 30 grammaa pähkinöitä. Tässä on rasvaa 14 ja hiilihydraatteja 8 ja proteiinia 48. Ja samanlainen, niin kuin mä äsken sanoin, että munakas on usein jäänyt syömättä, niin samanlainen tämä protsku-iltapala on jäänyt usein syömättä. Eli nopeasti, kun katsotaan näitä kokonaiskaloreita tästä low-päivästä, niin tässä on noin 340 kaloria tässä iltapalassa. Ja kun koko päivän kalorit on siis 2527, niin niinä päivinä suurimpana osaa päivistä, kun en ole iltapalaa tai iltajuomaa tai iltamunakasta vetänyt ollenkaan. Eli tuosta 2500, kun napataan se reilu 300 kaloria pois, niin ne todelliset low-päivien kalorit on siellä 2100 ja 2200 kalorin välissä. Ja rasvat on vähän alle satasessa. 95 näyttää tää hiilihydraatit, jos mentäis tällä sabluunalla, niin kalorit on 2527, hiilihydraatit 117, proteiini 291 ja rasva 95. Ja tästä kun otetaan pois ne tuo iltapala, niin se todellinen, mitä mä usein oon vetänyt, niin hiilihydraatti pysyy aika lailla samana, eli joku 115 hiilaria, proteiini 250-260 ja rasvaa joku 70-75. Ja tää on siis se low-päivä. Sitten hypätään tonne high-päivään. Ja tää high-päivähän, niin kuin äsken sanoin, niin tää on määräytynyt sen offin kaloreiden mukaan, että siitä nipistettiin pikkusen pois. Ja high-päivän aamupala on puuro. Tässä kohtaa vielä mulla on unta riittänyt sen verran, että näinä high-päivinä varsinkin, niin mä oon syönyt 4 kertaa vaan. Ja jossain vaiheessa tässä varmaan jo ihan viikon kahden sisään kone alkaa olemaan niin kiihtynyt, että sitä unta on niin vähän yksinkertaisesti, että sit mä jaan pienennä näitä ruokia ja sit mä otan sen 6. tai 5. ruoan sinne kehiin. Ja tällä hetkellä nyt kun mä oon syönyt tän isompina aterioina ja vähemmällä ateriamäärällä, niin aamun kaurahiutaleet on 150, sit tulee banaani noin 100 grammaa ja 50 isolaattia. Eli makro tästä on 839 kaloria, hiilihydraatit 110, proteiini 65
ja rasva 11. Eli tässä haipäivässä tähän aamuun ei tule mitään rasvan lähdettä. Kun loupäivässä tuli se yksi kananmunan keltua ennen, niin tässä haissa ei tule ollenkaan, koska 150 grammasta kaurahiutaleita tulee jo rasvaa se kympin paikkeille. Ja sitten lämmin ykkönen on kanaa. Loupäivässä oli 200, siksi koska niitä lämpimiä oli 4. Nyt tässä haipäivässä, kun mulla on lämpimiä 3, niin mä oon lisännyt sitä lihan määrää. Eli tää haipäivän kana on 250, riisi 150, sama partsakaali 100, sama oliviöljy 10. Eli ensimmäisen lämpimän makrot on 938 kaloria, hiilihydraatit 121, proteiini 70 ja rasva 16. Sitten lämmin kakkonen, eli päivän kolmas ruoka. Niin taas punaista lihaa, eli jauhelihaa 250 grammaa ja jasmiriisiä 150. Tähän on saattanut kurkku ja tomaattia laittaa kostukkeeksi vähän. Ja tämän makrot 963 kaloria, hiilihydraatit 120, proteiini 60, rasva 26. Ja lämmin kolmonen, eli päivän neljäs ruoka, on sama kuin se kakkonen, eli 250 grammaa kanaa, 150 grammaa riisiä, 100 grammaa parsaa ja 10 grammaa oliiviöljyä. Eli täysin samat 938 kaloria, 121 hiilihydraatteja, 70 proteiinia, 16 rasvaa. Ja iltapalana olisi se sama munakas tai sama protskujuoma, mikä on tuossa loupäivässäkin, että siihen ei tule muutoksia. Ja jos mä vetäisin ton munakkaan tai ton protskujuoman, niin tän haipäivän kalorit on 4032, josta hiilihydraatit on 475 grammaa, proteiini 314 ja rasva 86. Eli rasva vähän laskee tässä siksi, koska ei tuosta kananmunan keltuaista aamuun. Ja sitten jauhelihaahan mulla meni loupäivinä 400, kun tänä haipäivänä menee vaan 250. Ja loupäivinä, kun tuli se 4 ruokaa, missä oli 200 lihaa, niistä tulee 800. Ja nyt mulla on 3 lämmintä ja kaikkien liha on 250, eli lihaa tulee 750 grammaa päivässä. Niin tällaisella syklillä on menty. Ja niin kuin aikaisemmassa videossa puhuin, niin aika pitkä pätkä alusta mentiin niin, että oli 2 louta ja 1 hai. Ja sitten kun alettiin olemaan siellä tyhjyyden ja löysyyden ja huonon fiiliksen rajamailla oltu tarpeeksi pitkään, niin sitten sitä alettiin kääntää sitä kakkua niin sanotusti. Eli tuossa oli tuossa juhannuksen jälkeen, niin oli pätkää, että oli niinku, saattoi olla 3 haita ja 1 low tai 2 haita, 1 low. Niin kuin sanoin viimeksi, että sanotaan nyt näin, että jostain 15-20 päivästä, tai sanotaan vaikka 15 päivästä, niin siellä oli ehkä 3 louta tai 4 louta ja 11-12 haita. Ja se paino niin kuin saattoi nousta 2-3 louta yhteensä kilon vaan. Kun alkudietistä vaikka veti 2 louta ja 1 hain, niin se jokainen hai nosti sitä painoa vielä niin kuin 1,5 kiloa, 1 haipäivä. Eli tässä huomattiin se, että kun se kone on, niin kuin viimeksi sanoin, kun se lumipallo on laitettu vyörymään ja se on kasvanut tarpeeksi isoksi, niin sitä ei pysäytä enää mikään niin helposti. Ja tämä on se homma dietilläkin, että miksi loppuu, kun hän ei välttämättä, jos keho toimii oikein ja hommat on alussa tehty oikein, niin sinne loppuun päin ei kuulu kiristää, vaan kuuluu antaa lisää ravintoa niin sanotusti, että se teho, millä se rasvan poltto ja ennen kaikkea lihasmassan yllä pysyminen kautta mahdollinen kasvaminen tehdään, niin sen takia sitä suhdannetta on muutettu tähän loppuun päin, että korkeita on melkein samassa suhteessa kuin matalia. Nyt tällä hetkellä on vähän kovempi viikko käynnissä pitkästä aikaa, että tällä viikolla, niin tänään on 27. päivä keskiviikko, niin tällä viikolla on taitaa olla silleen, että tälle viikolle taisi tulla vain 2 haita, eli loupäivi jo 5 kappaletta yhteensä. Ja tällä viikolla sunnuntaina, eli viimeinen päivä tätä kuuta, on myös mulla ensimmäinen cheat meal 12 viikkoon, ja sen aion syödä aika varmasti. Mä oon mökille menossa, mennään perheen kanssa tuonne Saimaalle mökille, niin koitan etsiä hyvän sushi-paikan sunnuntaina ja syön sushia. Ja mulla susin syöminen, niin se rajoittuu 2 kappaleeseen, eli molempiin nigireihin. Sekä siihen normilohinigiriin, että siihen, missä on vähän sitä kärsätty sitä pintaa ja vähän sitä soijaa ja muuta päällä, niin
luultavasti näitä kahta nigiriä, wasabi ja soja litkuun tuun sekoittamaan ja ehkä saatan vähän jäätelöä syödä siihen päälle. Mutta tosissaan aika cheat meal on vasta tälle viikolle koko dietiltä, että näitä haita ja louta on pompoteltu nytte. Sunnuntaina, kun se cheat meal tulee, niin taitaa olla 12 viikkoa diettiä takana, niin niin kauan ei ole mitään muuta tungettu suuhun tai mitään muita kaloreita kuin noita kahta. Totta kai treenijuomat pikkusen sekoittaa pakkaa, että sieltä tulee hilareita, sieltä ei juurikaan tuu treenijuomista. Joskus on saattanut alkudietistä saattaa olla vähän vitarkoa tai muuta treenin jälkeen, mutta pääsääntöisesti sieltä tulee vaan proteiini, beta-alaniini, arginiini, glutamiini, leusiini, EAA ja sitten isolaatti, niin sieltä tulee varmaan treenijuomista. Ne voi johonkin videoon sitten laskea vielä uudestaan, mutta sieltä tulee varmaan joku palkkari ja reeniaikana ja ennen reeni olevan, niin tulee ehkä joku 50 grammaa proteiiniä yhteensä. Eli tässä taas vähän sitä, ihmiset totta kai erilaisia, aina vaan erilaisia, mutta tähän pisteeseen, miten hyvin tämä kroppa toimii ja kumminkin suht korkeat proteiinimääriä syödään. Eli tänä aamu mulla oli paino 98,7 olisiko ollut. Niin silti proteiini menee niin kuin koko ajan. Treenejä mä teen sen 5 viikossa aika lailla. Jonain viikkoina on tehnyt 6, jonain viikkoina vaan 4, onko on pitänyt useampia välipäiviä, niin proteiini tulee yli 3 grammaa painokiloa kohden koko ajan. Ja se ei ole kertynyt mihinkään rasvaksi tai ei toimi maha huonosti tai ei ole kusivaahtoa vaan sen ihmeellisemmin tai mitään muutakaan. Että mä itse tässä seuraan itse asiassa pari muuta ammattilaistakin, Martin Fitzgeraldia muun muassa, joka on Brent Warrenin valmennuksessa, niin siellä on hyvin pitkälti samanlaisia hommia, että hiilihydraatteja käytetään tosi matalalla ja proteiini pysyy niin kuin pääsääntöisesti koko ajan tosi korkealla, että sillä taisi olla joinain päivinä yli 500 grammaa proteiiniä. Hyvä puolihan korkeassa proteiinissa on se, että se pitää nälkää pois ja kyllähän tutkimukset on sitä osoittanut. Suomessakin tehtyä tutkimuksia Jyväskylässä, että ei se korkeata proteiinimäärää täytyisi syödä tosi pitkään ja juoda tosi vähän vettä ja niin kuin elää muutenkin aika lailla päin pyllyy, että munuaiset alkaisi niin kuin siitä proteiinimäärästä oikeasti ottamaan itteensä. Et mulla ei kumminkaan viime dietin jälkeen, kun 22 viikkoa oli dietillä yhteensä ja samoilla sapulunnoilla mentiin silloin, niin mä menin sen. Mä voisin itse asiassa kaivaa ne omakannasta huvikseen, niin se oli 6 tai 8 viikkoa sen dietin jälkeen, kun mulla alettiin tutkia uniapneaa, niin mulla otettiin täydellinen verenkuva ja kaikki muu, niin siellä ei ollut mitään muuta kuin kolesterolit, hyvä ja huonon ero oli pikkusen huono, mutta sekin oli ihan ok. Mutta munuaisissa maksan alatit oli pitkälti alle 50 ja muut, et ei siellä ollut siitä 22 viikon korkeasta proteiinimäärästä ja kovasta treenirasituksesta, mitkä munuaisiin vaikuttaa kumminkin, niin ei ollut minkäännäköisiä. Ei se näkynyt millään tavalla, että arvot oli todella hyvät. Totta kai niin kuin sanoin, tämä on hyvin henkilökohtaista ja muuta, mutta itselle tämä on toiminut hyvin. Ja niin kuin aikaisemmassa videossa sanoin, niin nuo low-päivät on hyviä siitä, että se hiilari kun jää tuonne 100 gramman paikkeille, niin se ei sitä insuliinia piikkaa missään vaiheessa silleen, että olisi nälkä. Että vatsa on totta kai tyhjä ja sisässä koko ajan, mutta ja semmoinen voi olla, että olisi kiva saada vatsaan täytettä, mutta niin kuin sitä fyysistä nälän tunnetta ei ole, kun sitten taas tuon 150 grammaa, kun vetää riisiin, niin siihen menisi toinen 150 grammaa samassa. Niin nämä lout on ollut mukavempia. Ja tosissaan eilen kävin Turussa Anttia tapaamassa näyttämässä live-kondiksi, videoilla mä tavallisen näytön kondista hänelle, niin kävin livenä näyttää kondiksi ja vedin treenin siinä ja tehtiin nyt tuonne Oslon kisaa, tehdään pieniä muutoksia nyt, eli mä voin niistä sitten jollain videolla kertoa, mitä tullaan tekemään, mutta nyt tullaan noita ruokapalettia ekaa kertaa säätämään aika paljon, että tehdään aika radikaaleja muutoksia molempiin suuntiin, eli sekä alaspäin että ylöspäin, eli kun dietti on pitkä ja tasainen ja kahta ruokavalioa on käytetty, niin aineenvaihdunta ja kehohan adaptoituu kaikkeen, on sitten mies tai nainen tai pieni tai suuri, niin se adaptoituu ja nyt on hyvä kohta. Kun on tämä 3,5 viikkoa Osloa, niin on hyvä lähteä semmoista hyvin pientä manipulaatioa tekemään sinne, niin siitä mä voin palata sitten jollain muulla videolla. Mutta tällä low ja high kombolla reilu 2 000, noin 2 300 ja sitten tuolla noin 4 000 tai 3 800, niin niitä kahta on pompoteltu tämä dietti. Ja kardioista, niin joka aamu käyn 17-27 minuutin aamukäppäilyllä.
Eli käyn ihan siis vaan kävelemässä, se ei ole mitään tahtimarssia, ei tule mitään mäkiä, ei tule mitään spurtteja, ei mitään jumppaa millään tavalla. Eli ihan vaan semmoinen kävely aamulla, jonka idea on vaan ja ainoastaan käynnistää aineenvaihdunta niin kuin saman tien aamulla, kun herätään. Ja se on ainoa kardio, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä. Eli yhtäkään treenin jälkeistä kardioa en ole tehnyt tai mitään tunnin iltapäivä kardioa tai mitään muuta. Eli kaikki kardiot on siinä, että joka ikinen aamu tämän 12 viikkoa on käynyt sen 17-27 minuutin köpöttelyn. Eilen Antti sanoi, että katsotaan viikko, ensi viikko, eli niin kuin tämä viikko ja ehkä ensi viikko vielä, niin sitten voi olla, että vähän ennen Oslon kisoja tai sitten siellä muiden kisojen välissä, niin saattaa pikkusen tulla reenin päälle jotain porraskonetta tai jotain muuta vähän, että jalat saa vähän rasitusta, mutta ei ole ollut puhetta, että kardioa lähettäisiin nostaa, että se tehdään tuolla ruualla pääsääntöisesti ja sillä, että treeni pysyisi mahdollisimman kovana koko ajan, niin niillä ne muutokset on tehty tässä. Joo, eli tässä tämä video ja ehkä isompana hommana just se, niin kuin viimeksi taisin sanoakin, mutta sanotaan nyt vielä tähän, kun tämä liittyy kumminkin tähän ruokaan ja dietin kulkuun ja muuhun, niin on todella hassua kyllä ollut periaatteessa, vaikka tämä tehtiin tietoisesti ja luotin itse tähän hyvin hyvin vahvasti, että näin tulee tapahtumaan nimenomaan vedoten näihin treenivuosiin ja lihasmassaan, mikä mulla on. Et vaikka siellä välissä niin sanotusti se ilmapallo, otetaan ilmat pois sieltä ja se tyhjenee pieneksi, niin se aina kumminkin puhaltamalla täyttyy siihen samaan kokoon. Niin se on ollut kyllä, on niinku tuonut sika hyvää fiilistä tähän diettiin, että tosissaan dietin lähtöpaino oli 99,9 kiloa ja tänä aamuna kohta 12 viikkoa myöhemmin se oli 98,7 tai jotain. Eli niinku tällä dietillä ei olla tiputettu painoa. Tässä kohtaa viime dietillä paino oli tippunut joku varmaan 10 kiloa. Ja nyt se on tippunut alle 2 kiloa. Eli se on niinku ollut veikeetä. Ja tosissaan se, mihin sarjaa tullaan menemään missäkin, niin siitä ei ole mitään käryä. Mua ei kiinnosta tippaakaan se, enkä mä oon miettinyt sitä. Mä haluan, että se kondis on kireä, niin kuin se oli viime kisoissa SM:ssä. SM on kumminkin kireempiä kondikseja suhtautettuna vielä siihen lihaspaksuuteen, mikä oli. Niin kireä mä haluan olla. Ja sitten sen, että se ei ole niinku periaatteessa tyhjä tai näännytetty millään tavalla, jota se kumminkin viimeksi oli juuri siksi, että esimerkiksi nämä 17-27 minuutin aamukävelyt mä tein puoli tuntia. Ja kun mä kävelen samaa rataa tuossa Nummelan lentokentällä, mihin mä menen aamukävelylle, niin mä just tällä viikolla vai viime viikolla yhtenä aamuna mietin, että kun mä muistan sen lenkin, minkä mä tein viime dietillä, niin kutakuinkin samassa ajassa, eli esimerkiksi vaikka siinä 27 minuutissa, niin viime dietillä mä kävelin siihen varmaan kilometriä enemmän, jos ei ylikin. Eli se tahti oli ihan sikakova. Ja Antti sanoi just palautteena, kun kondiksen kävin siellä eilen näyttämässä, niin se sanoi, että nyt toi pakara ja jalka on säilynyt vaikka etureille, että mulla hyvät onkin ja hyvät urat on siellä, niin toi pakara ja takareisi on nyt jo tässä kohtaa säilynyt ihan toisella lailla just siksi, että ei ole niin kuin näännytetty tai niin kuin piiskattu sitä kroppaa liikaa. Niin se on niin kuin, se on ehkä se isoin muutos viime dietistä tähän näin, että kyllä tämä sekä reenissä kulutus, niin kuin viime video sanoi, ja kardio ja kaikki muu, tässä kohtaa taisi olla jo viime dietillä, täytyy laput jostain kaivaa, niin taisi olla jo reenin jälkeiset kardiot jo tässä kohtaa kehissä, että tässä on kuunneltu kroppaa enemmän ja luotettu siihen nimenomaan siihen lihasmassaan ja lihasmuistiin ja siihen, että se prosessi kiihtyy ajan kanssa, kun niillä diettiviikoilla vaan ollaan, niin se on tosissaan hassua, että tässä kohtaa ollaan 2,1 kiloa tiputettu painoa 12 viikossa. Ehkä joskus tulevaisuudessa voin avata siitä, että miten se on periaatteessa tehty, mutta tässä kohtaa ei lähde siitä puhumaan vielä sen enempää muuta kuin, että todella hyvinvoiva ja terve olo on sekä kropassa mielessä että lihaksissa ja ihan kaikessa. Että tämä on ollut tosi, tosi lungia tämä dietti. Totta kai myöskin siihen auttaa se, että ei ole niin sanotusti sellaista samanlaista painetta kuin viime dietillä oli, että pääseekö kuntoon. Nyt sitä ei ole miettinyt, koska viimeksi pääsi kuntoon, niin tietää, että nytkin pääsee kuntoon, niin se ei enää tuo minkäänlaista stressiä. Mutta niin kuin tuo rasitus, mikä on ollut kropalle, niin unetkin on vielä tässä kohtaa paljon, paljon pidempiä, mitä viimeksi. Että viimeksi mä muistan aika
En tiedä, olisiko ollut 5 viikkoa, 6 viikkoa ekoihin kisoihin, kun se alkoi menee siihen, että mä menin nukkuun 1-2 aikaa yöllä ja heräsin 5-6 aikaa. Että se unen määrä oli niin kuin 3-5 tuntia. Ja ei sillä, että mulla olisi ollut kello soimassa, vaan sitä vaan heräsi täysin pirteenä tosi aikaisin aamulla. Niin nyt mä menen nukkuun yleensä 11-12 aikaa ja on herännyt 6-7 aikaa. Eli semmoinen 1-2 tuntia on tullut vielä tässä kohtaa unta enemmän, joka totta kai vaikuttaa palautumiseen ja siihen, että kuinka freesinä se kroppa pysyy, niin sekin on niin kuin kaikin tavoin vielä paremmin voivempi on ollut tämä dietti, vaikka viime diettikin oli kyllä hyvin onnistunut ja ei ollut mitään ylilyöntejä missään kohtaa tai ei alkanut maailma kaatua niskaan, niin tällä dietillä vielä vähemmän. Eli tässä mun diettisabluuna safkat ja nyt ne tosissaan ensi viikosta muuttuu pikkusen. Mä voin niihin sitten palata, kun mä tiedän, miten se jakso on mennyt, niin sitten myöhemmin. Ja ei muuta. Kiitos, kun katsotte näitä videoita. Nyt saatiin vähän nopeammalla aikataululla tämä toinen video tultuu. Kommentoikaa, kiitos kommentteista ja mahtavaa, että ne on positiivisia ne kommentit. Jos jotain negatiivista sanottavaa, niin totta kai nekin saa sanoa. Mutta kiitos tsempeistä ja kiitos siitä, että tikkaatte videoista. Ja edelleenkin laittakaa niitä ehdotuksia, minkälaista te haluatte nähdä tai kuulla. Tehdään silleen, että ensi reenivideossa tai videossa tai jossain kohtaa näissä videoissa, niin mä otan sen, kun siitä jalkahommasta puhuttiin, niin mä otan sen jalkatreenin yhteyteen ja kuvataan yksi video, niin sitten mä voin selventää sitä, että miten mä erottelen esimerkiksi just taka- ja etureiseen treenaamisen, kuinka, millä liikkeellä se kannattaa tehdä, että oikeasti se takareisi saisi levätä ja sitten taas päinvastoin, kun tehdään takareisi, niin etureisi saisi levätä. Mutta ei mitään, hyviä treenejä, tsemppiä kaikille ja tulkaahan kaikki katsoo SM ja Oulun kisoja ja ostakaa striimejä, jos ette pääse paikan päälle, koska kaikki me pienet purot, meistä muodostuu yksi iso joki tai yksi iso meri ja näin me saadaan pidettyä kehorakennus hyvinvoivana Suomessa.